puulle on käynyt vähän huonosti. Lintu siinä tepastelee. No ei edes tepastelu, vaan oli paikallaan, mutta... Ja viinipullusta vielä jäljelläkin jotain. Yksi puu on katkenut niinku latvasta. Kiinnitä huomiota ihan täysin epäolennaisiin asioihin, mutta ei anneta se haitata. Siellä on se orava, me voitais grillata sen nyt. Toinenkin, kummallekin riittää yksi sitten. Okei. Okay. Ketä juttu, että aina pitää kävellä niinku rautatiellä? Onks tää se korjaamo juttu, tai romuttamo juttu? Taitaa olla. Nehän istuu ihan hirveän kauan niinku junakyydissä ja... Nyt on kuitenkin noin lähellä tota paikkaa. Siellä on keinu ja kaikki. Puu kasvanut vähän auton läpi. Rachel ei ole oikein niinku vakuuttunut tästä paikasta. You have fun, Chloe. I'm gonna go sit down. Rachel's been acting kind of strange. Mikä sille nyt oikein tuli? What's her deal? Nyt tosi hauska ja iloinen ja semmonen niinku ensin ja nyt sitten se yhtäkkiä rupes angstailemaan. Jutellaan silleen. Mikä sulla on? Moi. I've heard that actors are moody, but wow, Rachel. I'm not moody. I just need some space. Is that all right with you? Hyvin okay. Hämmentävä. Sen jälkeen, kun se näki sen parin, niin sitten rupes motkutus. I thought we were having a great day together. Why are you acting like this all of a sudden? I'm not acting like anything. Niin, nyt se rupeaa raivoamaan. Right now. Ei oo, ymmärrän mä. Joskus pitää saada olla vaan rauhassa. I get it. I know I'm not the easiest person to be around. I don't exactly have tons of experience with the whole friendship thing. Not everything revolves around you, Chloe. Tää ihmettä. I didn't say it did. I'm just saying I understand. No, you really don't. Ilmeisesti mä en ymmärrä. Sinne meni viinipullo. Okay, I still have no idea what's going on with Rachel, but... No sit tuli tuommoinen jo ennen, kun se on niinku... I can work with that. Humalasta. Okei, toi rupee vissiin nyt hakkaa asioita pesismaillalla. Se nyt varmastikin auttaa tähän asiaan. Ei, annetaan sille toi maila. Hakkaa sille. Here. If you really want to smash something, this should do. Koska jos mä rupeaisin itse hakkaamaan, niin sitten se olisi taas sitä, että niinku kaikki pyörii mun ympärillä. Okei. Taisi kelvata maila. I asked you to leave me alone. Ei kelvannu. I know you're the school princess and all with the DA daddy and the perfect grades and all the perfect little Victorian chases kissing your perfect ass, but seriously, fuck you. Joo, toi on hyvin outoa käytöstä. I'm leaving. See you around, Chloe. Ja vaan niinku rupes tappelemaan yhtäkkiä. Rachel, wait. Don't go. Moi moi, Rachel. Why not? No miksi ei voisi lähteä? Antas mennä nyt vaan. Because I don't want to ruin this the way I ruin everything else in my life. No. What is this exactly? Ehkä tää voisi olla jotain muutakin. Pelkkää ystävyyttä. Are you actually going to make me say it? Say what? Exactly. You know, like a friendship. But more. Ah. Okay. I know. Weird, right? It's just today. Mitähän mieltä Rachel oli tästä asiasta? Since my dad died and when I almost ruined it just now. Tai kivoin päivä pitkää aikaa ja... Siis miten toi mukaan pilasi tämän päivän, koska niinku...
Sehän oli ihan normaali sille. Yritti auttaa. Antoi mailankin ja kaikkee. Say something. Chloe, I'm sorry. I'm really, really sorry. But... Se haluis, mutta se ei pysty. Okei. Okay. Mikäs tää juttua? Even though I want to. Why not? Because I can't. I know it isn't fair. No ei ollut kovin hyvä syy kyllä. Goodbye, Chloe. Nyt se sanoo hyvästi. Onko tämä nyt sitten se, että miten se katoaa sitten? Ja... En tiedä. Oi, mä itken. Onpas erikoista. Ramo, oskun. Okei. Okay. Nyt mä otan ilmeisesti maille ja rupeen mäiskimään asioita. Ehkä tää olisi pitänyt tehdä äskenkin sitten. Fuck this place. Nyt lähtee hajoamaan asiat. No todellakin tota mannekiinia ainakin lyödään. Kaikki vaihtoehdot toi vaan smash. You know she's fake. You can't take your eyes off her. Who else do I know from that description? Fuck off, Rachel. Toi juttu. Lyödään sitäkin. Hei, kamera! Olinko näkevinäni kameran? Siis et nyt hajota kameraa, koska sun pitää ottaa se kamera. Ei! Miten se saa sen kameran? Mä en ymmärrä. Pullo. Mä kiinnostan, että onkohan noissa eri vaihtoehdot, mitä se sanoo, kun niinku... Mä valitsisin A tai S tai D tai jonkun. Kyltti ainakin häipyy. Moi moi. Sitten työkalulaatikko. Sitä ei edes lyöty, se vaan heitetään menemään. Kunnon raivoaminen käynnissä. Okei. Okay. Pitihän toi niinku perälauta nostaa pystyä. Eikö mukaan löydy enää lyötävää? Jotain vissiin näkyy. Ai, se on se isäauto. Oi ei. Tää nyt ei ollut hyvä juttu. Voi Chloe. Käy sääliksi sitä. Okei. Okay. Mennäänkö me lähemmäksi sitä? Ehkä. Siis oikeesti ihan hirveet tommonen. Jaa jaa. Saadaanko me vielä tästä oikein kunnon hepuliaikaa? Ehkä. Vai löytyisikö sieltä autosta jotain? CD siitä country-musiikkilevystä tai... Lyödään autoakin. Se auto varmasti. Lyödään uudestaan. Okei, siihen tuli oikein kunnon lommo. Lyönti. Jaa, mä haluan vielä lyödä. Noni, jes. Tämmönen ottaa varmaan jo käsi kipeää, kun lyö sitä tolleen. Häh.
voi. Ei mennyt kovin hyvin Chloella kyllä. No niin. Täällä nyt on ilmeisesti taas joku unikohtaus menossa. Onko taas Isukin auton kyydissä? Olla. Moi. Why are you crying, sweetheart? Mä itken sen takia, että sä oot kuollut ja tossa tunnilla lasilla oli korppi. Selvä. Because you're not real. I'm not. What is going on? Tää on hyvin outoa. What's past is prologue and shit. Kiddo, look on the bright side, would ya? Mikä hyvä puoli tässä nyt on? You made a new friend today. Niin mä sain uuden ystävän kyllä, mutta sekin meni vähän pieleen. Liikutetaan tuota posteria. En tiedä miksi. Onko se alla jotain tai takana jotain? Ai, tehdään graffiti. Hey, where's my marker? Tussi ei ole täällä. Oh. Ai, se on tungettu viinipullo. Gotta say, that was some fight. A lover's quarrel, you might say? No, ei se nyt varsinaisesti. She nearly took your head off. Okei. Hämmentävää. Taas se on siellä. Etäkö kohta taas se ohi? Sorry, sweetheart. I guess I'm getting into your personal business. No ei se haittaa, että sä puhut mun asioista, mutta... I guess mannekiini pää on tossa. Selvä. Sometimes people need you. Vähän huolestuttaa tää kyllä, että se näkee tommosia harhoja, mutta... Even when they don't admit it. Moi. Tyyppi rupes vaan palamaan. Täysin normaalia kyllä joo. Ei se juna tule. Ei kun trekka tällä kertaa. Okei. Hämmentävää. Mä nukun nyt täällä autossa. Mulla on tullut taas varmaan miljoona viestiä mun äidiltä ja silleen. Huomenta. Joo, pitäis vissiin niinku suunnata kotia kohti ehkä. Ai voi. Lyökkö tässä taas sitä autoa vai? Ei oo enää tarvetta. Ehkä kerran voi suitasta. Ei sitten, jos ei kelpaa. Mä tykkään tosta, että täällä lentää noita tommosia voi kuka haituvia tai mitä onkaan. Tuo vähän niinku realismia siihen. Okei. Okay. Ja taas vaihteeksi sunnan raiteille vai? Korppi. Ehkä mä ois pitänyt laittaa se korppipaita päällekin, niin se olisi vähän ollut teeman mukaisesti. Mitä se Mikey olisi sanonut siitä mun paidasta, jos niinku mua olisi ollut se paita päällä? Tai se Chloein normaali paita, joka on se DLC-juttu. Tai vastaava. No vissi jo ihan yö. Heinäsirkat vaan sirittää. Moi. Eikö sekään ollut vielä lähtenyt kotiinsa asti?
vaan niinku tyyliin seisonut tuolla. Sillä aika kun mä raivoon siellä autolleni ja kaikkea. Ja itkenyt monta tuntia. You came. Toki mä tulin. I'm glad. Hey. I couldn't let the day end with whatever this afternoon was. Mitä ihmettä? Chloe, sä haluu kertoa mulle jostain. I don't know how to talk about. Mut se ei tiedä, että miten. Ei se haittaa. You don't have to tell me anything you don't want to. No se halus kertoa mulle kuitenkin. Guy that we saw under this tree with. Mä arvasin, että se miekkonen jotenkin liittyy tähän asiaan, koska se muuttuu heti sille. Se oli se isä! Alright. And that woman. Okei! Tää selittää. The worst part is I'm not surprised. Ah. I felt like my dad's been lying about something for a while. I just. Oi vitsi. I didn't know what it was. Se isällä joku suhde jonkun toisen naikkosen kanssa. So I saw a text from an unknown number asking him to meet. I thought I could catch him or something. Okei. Hei, mä oon pahoillani. I'm so sorry, Rachel. I don't. I don't know what to say. Neither do I. Chloe, I love my dad. I love him. And I never want to see his fucking face again. Ihmissuhteet on joskus hankalia. My dad died. I was so mad at him. For months, I felt wrong because half the time I thought of him, I wanted to scream. And miksi oli ollut vihainen isälle siitä, että se kuoli? Outo. Toisaalta ihan normaali, mutta. It's silly, but I've carried this photo around with me for. Ah, niin, mähän näinkin sen kuvan se isästä silloin, mutta en mä tunnistanut sitä. My dad took me hiking there when I was 10 and it started raining and I fell and broke my arm 3 miles from the car. Aww. I remember screaming like I was gonna die, but my dad, he carried me down the mountain. His isät on kyllä ihan parhaita. I still remember the smell of his coat and how calm he was. And the sound of his voice and. Mennään nyt halaamaan sitä. Ei vissiin ollut oikea reaktio. He was just so strong, you know? I felt safe. Sä luotit siihen. Trusted him. Totta kai piti luottaa. Completely. Here. Otas tämmönen paperin pala. En tiedä mikä tää on. Oh, you an apology. Hei, munkin pitää pyytää sulta anteeksi. Me oltiin kumpikin aika ikäviä toisillemme. No, I mean it. Whatever's going on between us, it's intense and new and awesome. And you had the courage to tell me that you feel it too. Eli tollakin on tunteita mua kohtaan. And I treated you like shit. Courage? I don't know if I'd call it that. More like blind desperation and maybe a slight buzz from that wine. I just want you to know I'm lucky. Rachel on ihan kiva tyyppi kyllä. You're a badass, Chloe Price. What? Remember that biker asshole who wouldn't let you into the mill? You talked your way right past him. Miten toi oli nähnyt sen? You saw that? And those skeevy douchebags who followed you upstairs? Two against one. But you wouldn't take no, any shit from me. No, en mä nyt rupea semmosia tyyppejä kuuntelemaan. You hadn't thrown that bottle. You inspired me. What about Drew? When he was picking on Nathan? You got siis miten se näkee right niinku kaiken? And called him out. Stalkannut mua tyyliin. Almost got punched in the head. See? Thing, Chloe. I don't know anyone like you. Se taitaa olla vähän ihastunut. With me, no questions asked. Well, I don't really need a good reason to ditch school.
I guess tomorrow they'll be held. Niin, huomenna pitää mennä sitten koulu. My mom skip grounding and just go straight to the death penalty. And my dad will definitely punish me with. No hei, mä oon pahoillani. I'm so sorry, Rachel. What I wouldn't give to leave this place and never look back. Hän nyt rupeaa suunnittelemaan taas sitä karkaamista. Us? Are you serious? There's niin, menisivät sinne Long Beachille vaan. Not anymore. So, if I came to you tomorrow and told you to pack your bags. I'm serious. Taitaa olla vähän niinku tosissaan. Let's leave this place forever. Okay. Jaa. Mikäs siinä? Mä veikkaan, että tähän tulee kyllä joku suunnitelma, tai muutos tähän suunnitelmaan. Can I borrow your lighter? Haluatko sä nyt oikeesti muka polttaa ton kuvaa? Ei kai. Thank you. Ei se nyt se arvostaa vaan. Ei vitsi. Toi ei ollut kyllä viisas temppu. Kuitenkin muistoja. No, ei mahda mitään enää. Mua kiinnostaa, että lähteekö nää oikeesti johonkin matkaan sitten. Ai. Aiheutetaan metsäpalo sitten vielä. Se oli oikein kunnon karjasu. Pitäisikö soittaa niinku palokunnalle tai jotain? Ilmeisesti ei. Mikä tää tuulijuttu on, mikä tulee, kun se karjuu? Hei hei, puu. Chloe on tuolla niinku, että mitä ihmettä. Poltat sitten metsä. Pitäisikö niinku lähteä siitä tai jotain? Huomaaks nää sen metsäpalon vai? Ilmeisesti. Tässä vaiheessa, kun siellä on hirveet savupatsaat ja kaikki, niin nyt vasta huomaavat. Aha. Autossa on vielä ongelmaa ilmeisesti. Tyyliin koko metsä tulessa. Tää ihmettä. Okei. Poliisitkin jututtaa. Ja siistin näköistä toi tuli kyllä, mutta... Ramo, hysty. Ja Naikkonen vaan polttaa tupakkaa. Selvä. Okei, se oli ilmeisesti tää eka episodi tästä pelisarjasta. Aikamoista. Nähdäänkö me jotenkin taas se, että kuka on... Joo. Kuka on valinnut mitäkin. Eli me oltiin vähemmistön puolella tuossa niin kuin taistelukohdassa. Vähemmistön puolella tuossa, että oltiin kilttejä Joycelle. Ei kun enemmistön puolella, sori. Puolustettiin Nathania, se oli enemmistö. Ja enemmistö oli tuo, että Rachel ja mä ollaan pelkkiä, tai muutakin kuin pelkkiä ystäviä.
Okei. Tuossa on vähän lisääkin statseja. Tämä on aina mielenkiintoista, että miten niin kuin... Hei, mä en ole kuunnellut Skipin demoa. Mä oon missannut kokonaan tommosen kohdan. Ramohys. Muuten ihan loogisia juttuja. Mä en ole laittanut Williamin kuvaa johonkin pöydän päälle. Selvä. Okei, hei ihmiset, kiitos, että katsoitte. Toi mun hauvelini haluaa jo kovaa kyytiä lähteä ulos, joten mä lopettelen tämän videon tähän. Ja, mä kuvailen ton niinku, kakkosepisodin kyllä piakkoin niinku, myöskin. Ja... Wow, tässä on ilmeisesti vähän niinku, traileria siihen. Katsotaan se vielä. Se haluaa oikeasti rahansa. Selvä. Joo. Lopetan tämä jakso tähän ja kiitos, että katsoitte ja nähdään taas. Ramokin sanoi, että vuh. Ramo sanoi vuh. Noniin, joo. Me lähdetään lenkille Ramon kanssa ja moi moi.